Joo, tässä taas. Kattelin vähän, mitä talousuutisissa oli kerrottavana tällainen mukava juttu, että ekonomistit arvelee nyt taas, että EKP, Euroopan keskuspankki, olisi pistämässä tallennuskorkoja vielä enemmän miinukselle, onko se 0,4 0,5, että tämähän on hyvä hetki velalliselle, kun velka suurin piirtein ei kasva, kun se on siinä sen tietysti pieni marginaali, että hyvin vähän kasvaa ja muuta. Eli viesti suurin piirtein, että keskuspankilta, ei, älkää huolehtiko, velkaa ei ole vielä tarpeeksi, ottakaa lisää, älkää säästäkö missään vaiheessa, me rangaistaa teitä siitä, että teidän rahat pienenee koko ajan. Joo, säästöt menee koko ajan pienemmäksi vaan. Eihän tämä mene millään tavalla pieleen. Eli tässä on nyt vähän mennyt, niin, ne ei voi korottaa yksinkertaisesti enää korkoja. Ne yrittää vaan laittaa niitä miinukselle. Enpä se olisi uskonut, että tätä nähtää. Kukaan ei taloustieteilijä tietää oikein, miten hemmetissä tässä käy. Ja nythän puhutaan siitä, että elvytysvaraa pitäisi olla, jos tulema taantuma lähtee kohta tulemaan. Niin, niin. Ja nyt yritetään EKP laittaa miinukselle lisää, että älkää säästäkö missään vaiheessa, sanoo tavallisille säästäjille, kansalaisille, että tätä ei pidä tehdä. Puhlatkaa, tuhlatkaa. Hei, eikö tässä jos sitä ilmastonmuutosta ja muita pitäisi nimenomaan vähentää? Eikö kulutusyhteiskunta pitäisi saada kuriin nimenomaan? Joo, ihan niin kuin vähän ristiriitaisia viestejä tulee vai mitä? Mutta kumminkin. Tässähän puhutaan miten, että EKP tekee uutta elvytystoimia. Toisin sanoen, rahaa ei ole vielä tuhlattu tarpeeksi. Eli tässä nyt yritetään saada jotain, kai tätä talous on saanut sellaiseen sotkuun, ja velka on niin tolkuttomasti, että ainoa ratkaisu on ottaa lisää velkaa ja printataan lisää uutta rahaa, että toivon mukaan se saadaan siinä selvitettyä. Nythän sanotaan siinä, että jos tämä talous on hidastumassa oikeasti, Saksassa tilauskannat ja muut vastaavat alkaa mennä hitaammaksi, ja sehän heijastuu tietenkin Suomeen, koska me ollaan vientivetoinen maa. Eli tämä tuntuu vähän ikävämmältä jossain vaiheessa. Meidän hallitus alkaa huomata jo sitä tilannetta, että niin, meillä ei olekaan enää elvytysvaraa. Ja sitähän varoitellaan, vaikka pitäisi elvyttää, niin nimenomaan valtioiden pitäisi elvyttää. Aika huolta, kun on isot pankit kyllä pelastetaan. Mainitko, että Suomen pankit ei tämä kyllä kuulu niihin. Ainakaan epäilen hyvin, hyvin vahvasti. Eli tämähän on aika kiva tilanne. Eli nyt valtion pitäisi elvyttää, kun tulee huono hetki, että päästäisi sen yli ja niin poispäin. Kuulostaa ihan, no tämähän on yksi taloustieteen yksi. Okei, taloususkomusten yksi juttu. Taloustiede ei ole tiedettä. Se on uskomusta. Nobelinkin palkinto jakaa se pankkikunta, ei Nobelin säätiö sinänsä. Joo. Eli tämän pitäisi sitten pelastaa se tilanne. Eli en oikein tiedä, miten hemmetissä tässä käy. Kaikkihan kuvittelee, että tämä menee hyvin. Nyt hallitus, jo nyt ollaan miinuksella, vaikka on niin sanottu nousukausi. Ja nyt kun tulee lama, niin hallituksella ei ole mitään millä elvyttää. Mitenköhän siinä käy? Mä veikkaan, että tässähän on yritetty niin kuin epätoivoisesti saada niin kuin tämä nykyinen hallitus yrittää ostaa aikaa koko ajan, että se pystyisi ruokkimaan vaalikarjansa, jolla se lupasi kaikellista, ja sitten kun pääsee hallituskausi loppuun ja toiset puolueet äänestetään, ne saa syyn siitä, että taloudessa menee paskasti ja niillä ei ole taloudellista liikkumavaraa yhtään. Mutta nähtävästi alkaa nyt käydä ehkä niin, että nekin joutuu sitten, että niin, täällä talous on mennyt niiden velkoja otettu vuosikymmenen ja niin poispäin, ja nyt ei olekaan enää elvytysvaraa. Sehän minkälainen tilanne tästä tulee siinä vaiheessa, kun velkoja pitäisi maksaa pois sinänsä. Sen takia ne ei voi nostaa niitä korkoja, koska valtion velka on niin suuri, että sen joutuisi siinä vaiheessa, kun sen pitäisi tämä tehdä, että niin, tässä teidän velat valtiolla, maksakaa, korot nousi tämän verran. Nyt joutuu maksaa enemmän. Ups, meillä ei ole rahaa, me ei voi verottaa enemmän, koska kansalaisen verotus ei enää toimi, yritykset kaatuu, sitten meillä menisi entistä valtioon. Ne joutuisi sanomaan pankille, ei onnistu, me ei pysytä maksamaan. Plää. Niin kuin se kuuluisasti meni. Jos olet miljoona velkaa pankille, sä oot kusessa. Mutta jos olet velkalle 100 miljoonaa pankille, niin pankki on kusessa. Ja tässä puhutaan miljardeista tai biljoonista jopa, mitä maailmalla on velkoja kenellekään. Eli ne pankit kaatuis. Saksassakin Deutsche Bankhan heitti porukkaa pihalle hemmetisti, mutta eiköhän Saksan valtio pidä sen pystyssä. Tai viimeistään siinä pakottaa EKP printtaamaan rahat silleen, että se pysyy pystyssä. Koska sen kaatuminen aiheuttaa sen, että niin, siellä on vähän liikaa velkaa, eikä ikinä velkoja pysty maksamaan takaisin. Vähän niin kuin Kreikassa. Joo, että siinä vaiheessa se homma lähtisi kaatumaan ihan todellisesti. Eli tämä on aika hieno tilanne sinänsä. Eli koska valtiot on kämmännyt taloudenhoitossa ja muuta vastaavaa,
Niin jo, ne ei voi antaa korkojen nousta, koska se kaataisi koko systeemi ja sitten todennäköisesti kävisi niin kuin islannissa poliitikot ja pankinjohtajat joutuisi vankilaan. Ja sitä ne ei halua. Ja koska se sotku olisi kyllä melkoinen, mutta se selventäisi sen, kuka on velkaa kenellekin ja sitten kaikki nollaantuisi. Ja ne ei voi sitä antaa tapahtua. Joten rangaistaan sitä tavallista ihmistä siitä, että se pahus viekö säästää. Eli menepäs nyt tuhlaamaan, pidättää kulutusyhteiskunta pystyssä ja saastuta maata ja muuta kaikilla tarpeettomalla, jota sä yritit ostaa ja niin poispäin. Eli tämä menee tosi hyvin. Katsotaan, mä odotan mielenkiinnolla niin kuin itse asiassa, mitä kävi. Moni taloustieteilijäkin on häällistynyt, että mitähän tapahtuu, kun miinuskorko on näin pitkä. Eli mitähän tapahtuu, kun säästämisestä yksinkertaisesti rangaistaan ja vähän kuluttamisesta ja niin poispäin. Niin kuin sanoin, vähän ristiriitaisia viestejä, että ilmastontorjunnan ja kulutusyhteiskunnan kritiikin kannalta. Joo, no katsotaan, mikälainen sotku tästä tulee. Ainahan se voi mennä pahemmaksi. Tässä kaikki. Jatkuu.